Moi. Nyt on torstai-ilta ja Gaasasta kuuluu vihdoin hyviä uutisia, tulitaukosopimus, panttivankien vapauttaminen. Vladimir Putin toivoo, että maailman huomio olisi nimenomaan Gaasassa, ei Ukrainassa, missä Venäjä jatkaa rikollista ja raukkamaista hyökkäystään Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Ei toimita Putinin tavoin tai hänen toivomallaan tavalla, vaan pidetään katseemme monien muiden asioiden ohella koko ajan myös Venäjän hyökkäyssodassa Ukrainassa ja tuetaan Ukrainaa ja sen kansaa, joka taistelee itsenäisyytensä ja vapautensa puolesta. Täällä kotimaassa jatkuu keskustelu itärajan tapahtumista. Venäjä on entisten kommunistien johtama häikäilemätön roistovaltio, joka hyväksikäyttää siirtolaisia, väärinkäyttää näitä ihmisiä eräänlaisessa hybridisodassa Suomea vastaan. Kun näin on, tällaisessa tilanteessa hallitus on toiminut jämäkällä ja oikealla tavalla. Mutta tällaisessa tilanteessa on kaikkien, aivan kaikkien, myös juristien, laitettava sivuun liiallinen sinisilmäisyys, naivius tai jopa hyväntahtoinen hölmöys. Apulaisoikeuskansleri esti hallitusta ainakin tässä vaiheessa päättämässä koko itärajan sulkemisesta. Tämä apulaisoikeuskanslerin ratkaisu ja sen perusteet, eli se, että sellainen menettely ei takaisi aitoa mahdollisuutta hakea kansainvälistä suojelua, se on juridisesti arvioida, ja nyt aion puhua juridiikkaa, hämmentävä. Miksi? Selitä. Nimittäin kun kesällä 2022 perustuslakivaliokunta käsitteli tätä asiaa koskevaa hallituksen esitystä, se nimenomaan arvioi Suomen perustuslain mukaisesti hallituksen esityksen suhdetta Suomen perustuslakiin ja Suomea velvoittaviin kansainvälisiin ihmisoikeussopimuksiin. Tuossa perustuslakivaliokunnan käsittelyssä, kuten viimeksi jo VTV:ssä mainitsin, kaksikin perustuslakiasiantuntija Tuomas Ojanen ja Milka Sormunen katsoivat, että lakia ei olisi voinut sellaisenaan säätää, eli se olisi ollut vastoin Suomen perustuslakia, koska se ei takaa kaikissa tilanteissa, esimerkiksi siinä tilanteessa juuri, jossa koko itäraja suljettaisiin, niin se ei takaisi aitoa mahdollisuutta kansainvälisen suojelun hakemiseen, jonka mahdollisuuden kansainväliset ihmisoikeussopimukset turvaavat. He siis katsoivat, että laki on vastoin Suomen perustuslakia ja vastoin kansainvälisiä sopimuksia tästä syystä. No nyt kävi niin, että perustuslakivaliokunta torjui tämän heidän tulkintansa. Siis torjui, ei ostanut sitä ajatusta, vaan perustuslakivaliokunta piti hallituksen esitystä, joka vielä terästettiin hallintovaliokunnassa, niin perustuslakivaliokunta piti sitä Suomen perustuslain ja Suomea koskevien kansainvälisten sopimusten mukaisena. Esimerkiksi valiokunnan mietintöön jätetyssä eriävässä mielipiteessä Anna Kontula vasemmistoliitosta ja kaksi vihreiden kansanedustajaa lausuivat, että perustuslakivaliokunta katsoo lausunnossa käsityksenään, että lyhytaikainen rajan täyssulku voi erittäin poikkeusolosuhteissa olla mahdollinen. Ja tässä eriävässä mielipiteessä, jotka olivat eri mieltä kuin perustuslakivaliokunta, samaa mieltä kuin edellä mainitut asiantuntijat, kirjoittivat, kanta poikkeaa siitä lähtökohdasta, että tosiasiallinen oikeus kansainvälisen suojelun hakemiseen on turvattava. Eli suomeksi. Perustuslakivaliokunnan enemmistö katsoi, että hallituksen esitys, joka mahdollistaisi poikkeusoloissa vaikka koko itärajan sulkemisen, on sopusoinnussa Suomen perustuslain ja kansainvälisten sopimusten kanssa. Nyt apulaisoikeuskansleri Puumalainen on ottanut kannan, jossa hän käyttää sitä argumenttia,
torjuessaan siis hallituksen aikeet koko itärajan sulkemisesta, joka argumentti torjuttiin perustuslakivaliokunnan käsittelyssä. Eli perustuslakivaliokunta katsoi, että koko itäraja voidaan sulkea, eikä se riko Suomen kansainvälisen velvoitteita. No kun Suomen järjestämässä perustuslakivaliokunta on ylin perustuslain ja kansainvälisten sopimusten tulkitsija Suomen kannalta, niin onhan se hämmentävää, että kun tämä argumentti, jota apulaisoikeuskansleri nyt käyttää, on jo kerran torjuttu perustuslakivaliokunnassa ja perustuslakivaliokunta on ollut eri mieltä, niin tällä argumentilla oikeuskansleri tai hänen apulaisensa nyt estää hallituksen aikoman päätöksen. Juridiikka on tulkintaa ja apulaisoikeuskanslerilla on varmasti omat perusteensa, mutta näillä syillä minä olen ollut hänen tulkinnastaan eri mieltä. Voi olla, kun en tunne yksityiskohtia, että hän on sitä mieltä, että ne perustuslakivaliokunnan edellyttämät riittävän poikkeukselliset olosuhteet, siis pitäisi olla hyvin poikkeukset olosuhteet, jotta voitaisiin koko itäraja panna kiinni, niin voi olla, että hänen mielestään nämä olosuhteet eivät ole ainakaan vielä käsillä. No, mä olen sitä mieltä, että taitaa kyllä olla riittävän erityiset olosuhteet, poikkeukselliset olosuhteet, kun itärajalla tapahtuu nyt jotain sellaista Venäjän masinoimaa hybridivaikuttamista, jota me emme ole nähneet rajalla 80 vuoteen. Kai nyt se on aika lailla erityisen poikkeuksellinen olosuhde, mitä perustuslakivaliokunta edellytti. Eli käsillä ovat mielestäni erityisen poikkeukset olosuhteet. Ihan toinen asia. Poliittiset lakot tällä hetkellä jatkuvat. Ja Hesari julkaisi, ja siitä olen iloinen, mun mielipidekirjoituksen, jossa olin sitä mieltä, että poliittiset lakot ja poliittisen päätöksentekijän painostaminen vaikkapa yleislakkouhalla ei kuulu demokratiaan, ja jossa olin sitä mieltä, että jokainen saa politikoida niin paljon kuin haluaa, mutta omalla ajalla. Hesari julkaisi myös kirjoitukseni johdosta kaksi vastakirjoitusta. Toinen oli SAK:n varapuheenjohtaja Katja Syvärisen ja toinen oli kommunistien johtajan Tiina Sandberg. Syvärisen kirjoitus oli otsikoitu Poliittinen lakko-oikeus on ihmisoikeus. No mikäpä ei tänä päivänä olisi ihmisoikeus. Ja Sandbergkin todisteli, että kyllä pitää ihmisten saada osoittaa mieltä. No sitähän mä en ollut lainkaan kiistänyt. Päinvastoin mä olin kirjoittanut, että sitaatti, jokainen saa osallistua politiikkaan kaikilla mahdollisilla laillisilla tavoilla. Ja mun pointti oli se, että mut se kuuluu vapaa-aikaan. No siihen ei SAK-johtaja eikä kommunistien johtaja ottanut mitään kantaa vastineissaan. Miksiköhän eivät? Se onkin hyvä kysymys, mutta nyt en jatka tämän enempää, vaan lopetan tämän BenTVn tähän ja toivotan teille kaikille oikein hyvää viikonloppua. Moikka!